Ja hyvää iltaa jälleen, rakkaat katsojat, ja tervetuloa tänne Kokit ihan pihalla -ohjelmaan. Meiltä puuttuu nyt eväs. Joten lähdemme hakeen evään. Eväs eli kala. Mutta ennen sitä sihautamme. Kun ei ole maljaa, otamme kaljaa. Sif. Merinevä palaa hyvin. Ja maistuu aivan loistavalle. Hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Kävimme äsken kalassa. Ja saimme... Mitä me saimme? Saimme valasta. Erittäin herkullista hetulavalasta. Herkullinen hetulavalas, joka on meille tänne tullut. Oho. Oho. Hetulavalas on hieman verinen. Oho. Oho. Molskis. Noin. Täältä laitamme... No oho, saakelis. Näin. Blums. Maukasta valaa lihaa. Meillä on myös... valasmakkara. Savustettu valasmakkara. Jonka jätämme jälkiruuaksi. Noin. Molskis. Noin. Oho. Tuota noin. Sitten. Resepti on seuraava. Otamme... Käärimme hihan. Ja... Tuota, mitäs mausteita meillä Pekka on tänään? Eli... Voi saatan. Meillä on valkosipuli pippurisekoitusta ja suolaa. Ja sehän meille riittää. Ja sehän meille riittää tässä tapauksessa. Ja en huomannut tuossa humalapäissäni sanoa, että olemme muuten tässä Kokit ihan pihalla -ohjelmassa keittiössä. Keittiössä. Kesäkeittiössä. Kesäkeittiö. Laitamme... Lofoteilla sataa aina. Lofoteilla sataa. Laitamme tästä hieman... valanlihaa. Parilalle. Grilli. Oho. Lisäämme hieman pippuria. Noho. Noin. Oho. Noin. Pippuria. Olla pitää. Näin. Ja sitten, mitä pitäisikö hieman lisätä vielä jotakin? Mahdollisesti yksi pienen pieni hippusellinen anisviina. Anisviina. Ja sitähän löytyy täältä. Lisäämme anisviinaa. Kiitos Pekka. Näin, ole hyvä ja lisää hieman. Näin. Paha. Mitä helvettiä? Käänsikö sä noi pihvit? Joo, mä katson, mihin vittuun ne lähti ne kokit. No voi helvetti.